niin, tervetuloa jääkiekon ja Sapkon ystävät tänne Talviselon jäähallin Pässi-klubille. Vieraana on täällä Sapkon päävalmentaja Pasi Räsänen ja joukkueen kapteenistoon kuuluva ja Mestiksen parhaaksi pakiksikin joissain yhteyksissä tituleerattu Kasimir Jürgens. Tervetuloa molemmille ja onnittelut Mestiksen runkosarjan voitosta ja savonlinnalaisen kiekkohistorian tekemisestä. Kasimir, kuinka pitkälle sunnuntai-aamuun juhlat jatkuivat? Ei kyllä juhlittu, että ihan kopissa nostettiin maljat ja siinä oli meidän juhlimista. Sitten alkoi keskittyminen ja näihin peleihin, mitkä alkaa keskiviikko. Teillä entä Pasi, miten valmennusjohto? Otettiinko rohkaisuryyppää siellä? No yhdet, niin kuin Kasimir tuossa sanoi, että yhdet maljat ja se oli siinä, että kyllä tässä niin kuin kaikki ajatus on kuitenkin, että matka jatkuu. Selvä. No jos vielä vähän palataan siihen erinomaisesti sujuneeseen runkosarjaan, niin kertokaa lyhyesti, miksi Sapko oli niin selvällä erolla sarjan ykkönen 50 ottelun ja puolen vuoden rupistyksen jälkeen? No ehkä se on kuitenkin tuo meidän joukkueen tasaisuus, että meillä on neljä hyvää tulosyksikköä ja koko joukkue pelaa samalla taktiikalla, kaikilla on mahdollisuus tehdä tulosta ja se on niin kuin kyllä ruokkinut sitä ja tietysti onnistunut joukkueen rakentaminen, saatu oikeanlaisia pelaajatyyppejä tuohon meidän pelitapaan ja me ollaan kyllä pystytty koko 50 peliä pelaamaan ihan omaa peliä. Me ei ole tarvinnut paljon vastustajaa katella ja siihen ollaan keskitytty ja se on tuottanut tulosta. Ja tietysti pelaajat sen tekee, että valmentajat yrittää aina peleissä olla pois, että kyllä pojat on hyvän suorituksen tehnyt ja se mikä niin kuin oikeasti on, että 50 peliä pelataan, niin kyllä se antaa sitä, että on vahvasta joukkueesta kyse. No, sinä olet, Kasimir, siellä kopissa niiden pelaajien kanssa, niin mikä on sun pelaajan näkemys tähän? No kyllä se pitkälti sama on, että ei ole tullut isoja loukkaantumisia meillä, että saatu aika samalla nipulla mennä koko kausi ja ollut vahva luottamus siihen omaan tekemiseen koko ajan. No keskiviikkona sitten aloitetaan uuden luvun kirjoittaminen tähän savonlinnalaiseen jääkiekkohistoriakirjaan, joka on jo ihan tuhti opus entisestään, niin playoffit alkaa Keuruun Palloa vastaan. Miksi pudotuspelimaailma on erilainen? No siinä panokset tietenkin nousee ja tämän takia me ollaan koko kausi treenattu ja pelattu, että näiden pelien takia, että nyt mitataan, että miten hyviä me ollaan oikeasti. Että nämä on niitä hienoja pelejä. No Pasi, sinä olet valmentanut muutama vuosi sitten Vaasa Sportin Mestiksen mestariksi ja tiedät nyt, että mitä se mestaruuden voittaminen vaatii. No joo, siitä on aikaa, mutta kyllä se vaatii sen, että tuolla kopissa on koko joukkueellinen samaa henkeä puhaltavia pelaajia, että kyllä yleensä niin kuin hyvät yksilöt sitten, niin jos ne lähtee väärään suuntaan vetämään, niin se tahtoo mennä sitten, niin kuin voi sanoa, että päin mäntyä, mutta joukkueen se tarvitsee. Se on oikeasti joukkue isolla jillä, että se on ainut mikä merkkaa keväällä. Ilmeisesti tämä joukkue soutaa samaan suuntaan. Kyllä me soudetaan. No viime kevättä nyt tietysti ei kukaan halua Savonlinnassa muistaa, mutta pakkohan siihen on tietysti palata, kun tämä Keupa Karvaan Kalkin juotti ja aikaisin kesälomaa aloitti vuosi sitten. Niin mitäs tästä viime kevästä opittiin? No pitää pelata joka peli loppuun asti, että se ainakin opittiin. Ja nyt on toisaalta uusi joukkue meillä ja niillä on uusi joukkue, ei jäädä sitä miettimään, että nyt pelataan tällä joukkueella ja nautitaan tästä pelaamisesta. Että. Onko valmennusjohto miettinyt asioita ja löytänyt siltä jotain, mitä pitäisi näyttää toisin? No varmaan sitä joitain asioita on mietitty, mutta kyllä tämä niin kuin Kasimir sanoi tuossa, että nyt on ihan uusi joukkue ja tämä joukkue elää ihan uutta elämää, että ei me paljon sinne viime kevääseen mennä, että nyt on uusi kevät. No mikä on Sapkon terveystilanne tällä hetkellä? Ihan ok. Pitää tietysti koputtaa puuta, että tuossa kaikki on terveenä lukuun ottamatta Toivosta, että Toivonenkin jo harjoittelee tuossa ja koko ajan koventaa harjoittelua, että mahdollisesti jossain vaiheessa tulee jo tuonne tolppien väliin tänä keväänä.
No maalivahtien kanssa oli tuossa loppukausta vähän, että siellä kävi paikkaa ja muualta, mutta nyt Lassi Yrjölä ja Juhana Aho on kuntoutunut ja ilmeisesti heidän johdollaan mennään, vai onko esimerkiksi Samu Perhonen vielä mukana suunnitelmissa? No kyllähän se tietysti mahdollista, mutta tämän päivän kokoonpanohan sen näyttää, että jos Perhonen on tänään kokoonpanossa tuolla Kouvolassa, niin sitten hän ei ole enää mahdollisuudessa tulla meille, mutta kyllä meillä täysin luotto on noihin omiin maalivahteihin tällä hetkellä. Entäs kenttäpelaajat, onko sinne tulossa täydennystä? No Lämsä tulee sinne, että Santeri Koponen, joka kävi tuossa meillä pelaamassa, on todennäköisesti loukkaantuneiden listalla viimeisen pelin jälkeen, että on pelannut siellä Saipassa tai joutunut pelaamaan, että varmasti olisi jo ehkä ollut operointi kunnossa että siinä mielessä harmittaa, että olisi ollut vielä tuohon meidän alakertaan yksi laajennuspalikka siihen, mutta Tomi Lämsä tulee kyllä, tai eikö Teemu Lämsä, että se kyllä tuo lisää meille tuohon hyökkäysvoimaan. No Sapkolla on nuori joukkue, onko se tämmöisissä painepeleissä sitten vahvuus vai heikkous? En mä tiedä, että onko se kumpikaan, että me luotetaan vahvasti tuohon omaan tekemiseen ja on siellä muutama vähän vanhempikin kaveri, ketkä sitten ohjeistaa oikeaan suuntaan. Mun mielestä se on enemmän vahvuus, eivät ainakaan jännitä. No entäs sitten ennakkosuosikkina loppukauden peleihin, miten tämä asia käsitellään? Saapko harvemmin on ollut ennakkosuosikki? Ei kai se mitenkään erikoisemmin, että lähdetään sitä omaa peliä tekemään ja samanlaista koko kausi ollaan pelattu, niin sillä mennään. No ei tässä varmaan ennakkosuosikkia. Kaikilla, ketkä aloittaa pudotuspelit, niin on tavoite kuitenkin voittaa mestaruus. Että en mä usko, että tässä mitään ennakkosuosikin paineita kannata ottaa. No muutaman mitalin voittanut huippuvalmentaja Hannu Aravirta kävi sitten tuon lauantaisen Keupa-ottelun jälkeen Pukukopissa teidän kanssa Tyrnimaalia nostamassa. Mikä se oli hänen viesti joukkueelle? Onnitteli joukkuetta ja sanoi, että jatketaan samaa mallia. Niin vielä on yksi steppi otettavana tässä, että saataisiin mestaruus tänne. No Pasi, sinä olet Hannun kanssa tehnyt Lahdessa töitä aikaisemmin, niin oliko teillä sivussa sitten keskustelua vielä? No joo, käytiin kyllä ennen viimeistä peliä jo keskusteluja ja vähän pelin jälkeenkin. Ja kyllä Hannulta paljon oppineena, niin vaan muistutteli niitä, että muistat mitä tehtiin Lahdessakin aina näissä playoff-keväisissä, että ei saa jäädä kiinni mihinkään, vaan mennä eteenpäin. No onko Sapko valmiina keskiviikkona, kun kiekko putoaa 6:30 tuohon Mediatili-areenan keskipisteeseen? On valmis. Kyllä ollaan valmiita. Selvä, kiitos ja onnea loppukauteen. Kiitos. Kiitos.